Espoon kristillisellä koululla on ollut ainutlaatuinen mahdollisuus lähteä mukaan kansainväliseen avaruustutkimusprojektiin, joka toteutetaan yhteistyössä kalifornialaisen Valley Christian Schoolin kanssa. Espoon kristillisen koulun opettaja, projektin mentori Hanna Niemelä. Mistä tässä on oikein kysymys? No, tämä on tämmöinen taivaita hipova ja paljon siitäkin enemmän sen ylimenevä projekti. Tämä toteutetaan yhdessä tosiaan kalifornialaisen koulun kanssa. Ja siellä heidän mottonsa, että the sky is not the limit, että taivas ei ole enää rajana, vaan mennään siitä vaan yli. Ja minusta se sopii meidän kristittyjen ajatukseen siitä, että kun me otetaan uskonaskelia, niin ei meillä ole mitään rajaa, koska ei Jumalalla ole mitään rajaa. Ja me halutaan tarjota nuorille mahdollisuus tieteen tekemiseen kristillisessä koulussa. Useimmiten ajatellaan, että jotenkin kristillisyys ja tiede saattaisi olla jollain tavalla niin kuin jopa vastakkaisia asioita, mutta meidän mielestä niin ei todellakaan ole. Vaan täällä paneudutaan kaikkiin luonnon ihmeisiin. Jumalan luonnosta on kyse, ja vaikka mennäänkin tuonne stratosfäärin toiselle puolelle, niin sielläkin on Jumala paikalla. Ne ei ole hänelle uusia juttuja. Ja täällä on tosiaan 10 nuorta tieteentekijää. Osa tekee teknillistä puolta, osa tekee tieteellistä puolta, ja kaikki on kauhean innoissaan, myöskin me aikuiset. Ja mikäs tässä projektissa on sitten ylipäätään tarkoituksena? Meidän tarkoituksena on saada valmiiksi pieni luonnontieteellinen tutkimus, sitä sanotaan mikrolaboratorioksi. Sinne me pakataan pieni tutkimus ja testien jälkeen se lähtee sitten Kalifornian kautta taivaalle kansainväliselle avaruusasemalle ISS:lle ensi keväänä. Tämä kuulostaa aika hurjalta, että tässä ollaan avaruusasioiden kanssa toiminnassa ja meillä on täällä yläasteikäisiä oppilaita. Onko muut suomalaiset tai edes eurooppalaiset koulut tämän kaltaisessa mukana? No ihan tässä projektissa ei ole ketään edes eurooppalaista. Että me ollaan ainoat eurooppalaiset kumppanit, mutta en kyllä tiedä. Avaruustutkimus on toisaalta hyvin semmoinen kansainvälinen ja hyvin suosittu aihe tällä hetkellä. Mutta tiettävästi ainakaan Suomessa ei ole ketään toista, joka tekisi suunnilleen samaa. Ja se on tosiaan harvinaista, että näin nuoret pääsee mukaan johonkin tämmöiseen meidän mielestä niin kuin todelliseen tutkimustilanteeseen, missä ihan oikeasti tehdään tiedettä. Ja meidän tarkoituksena on nimenomaan paneutua siihen ihan täysillä. Ja me saadaan apua myöskin Helsingin yliopistosta. Et siellä on meillä dosentti Kari Steffen, joka on antanut hirveästi meille apua ja asiantuntemusta, ja hän on myös ollut meidän tapaamisissa mukana. Espoon kristillisen koulun opettaja Hanna Niemelä. Mistä tämän kaltainen ajatus sai alkunsa lähteä tämmöiseen avaruusprojektiin? No se ei tosiaan lähtenyt meistä. Meille ei tullut tämmöinen mieleenkään. Se ei ollenkaan niin kuin välähtänyt missään vaiheessa edes vaihtoehtona, koska me ei tiedetty tämmöisestä. Mutta me käytiin viime keväänä siellä Kaliforniassa Valley Christian Schoolissa, joka on semmoinen iso kristillinen koulu. Ja heillä on siellä hyvin monenlaisia tiedeprojekteja. Ja silloin meille esiteltiin tätäkin ja me ihasteltiin hirveästi vaan, että vau, että kylläpä teillä on kaikkea hienoa. Kunnes meille sitten vähän väläyteltiin ajatusta, että entä jos tekin tuli sitten mukaan. Ja siitä se sitten lähti, mutta täytyy sanoa, että se kyllä oli aikamoinen ehdotus. Ja meillä kesti tietenkin jonkun verran aikaa. Tosin meillä oli hirveän tiukka aikataulu, että meidän täytyy saada kaikki päätökset tehtyä ja muuta. Mutta meidän koulun hallitus oli myötämielinen ja he katsoivat tämän projektin arvokkaaksi ja niin me saatiin se sitten vauhtiin. Ja kesällä 3 opettajaa me mentiin sitten vielä takaisin sinne ja meidät koulutettiin tämän ryhmän vetäjiksi. Me myös itse tehtiin semmoinen ohjelmoinnin peruskurssi, että me kaikki ollaan tehty ainakin alkeet ihan tästä samasta jutusta, mitä oppilaat nyt tekee. Te kollegasi Tom Himasen kanssa täällä mentoroitte tätä ryhmää, 10-henkinen oppilaiden muodostava porukka. Miten nämä oppilaat tähän valikoituu ja miten he pääsivät tähän mukaan? No me tehtiin samalla tavalla niin kuin Kaliforniassakin tehdään, että oppilaiden täytyy ihan kirjoittaa hakemus. Ja sekin on tietysti
semmoista vähän valmentautumista aikuiselämään. Että kun johonkin halutaan oikein mukaan, niin osoitetaan se halu ja perustellaan, että miksi. Koko ryhmä on oikeastaan muodostettu myöskin siksi, että ne oppilaat, jotka haluaa lisää haastetta koulun käyntiin ja opiskeluun, niin he saa sitä, koska tässä on niin paljon muusta kyse kuin siitä, että istutaan kirjan ääressä. Niin meillä oli myöskin semmoiset meidän mielestä hyvin kohtuulliset perusvaatimukset, että nämä matemaattis-luonnontieteelliset aineet tulee olla suhteellisen hyvin hallussa, ettei tämä käy sitten liian vaikeaksi kenellekään. Että meillä oli semmoinen niin kuin perustason vaatimus ja sitten toisaalta se hakemus, että jokainen kirjoitti myöskin hakemuksen, että minkä vuoksi. Ja ne on kyllä mulla tuolla ihanasti tallessa, ne oli niin mahtavia ne hakemukset, että niitä varmaan vuosienkin päästä tulee joskus vilkuiltua, että kyllä tässä aikamoinen tieteilijäjoukko kasvaa. Ja me opettajat ollaan hirveän motivoituneita ja kiitollisia siitä, että meillä on tämmöinen mahdollisuus. Meillähän ei ole mitään esikuvaa, kukaan muu opettaja ei ole tehnyt tätä samaa täällä Suomessa. Että meillä ei ole ketään, keltä me voitaisiin ihan suoraan kysyä, mutta aina jos tulee pulma, niin me voidaan kyllä kääntyä sen Kalifornian puoleen, että siellä on rakkaita ihmisiä, jotka meitä auttaa aina ihan paluupostissa, että ei tarvitse kuin vähän help, niin kyllä se siitä järjestyy. Kyllä, ja sitten ylin mentori on tuolla avaruuden takana. Jumalalta varmaan sitten viime kädessä kysellään neuvoa, että miten tässä toimitaan, mutta vaikuttaa todella mahtavalta. Ja nyt mä taidan mennä vähän kyselemään oppilailta, että mitä he on tästä mieltä. Kerros Joosua, mikä sun tehtävä tässä projektissa? Mä oon täällä design vastaava, eli mä suunnittelen sitä avaruuteen lähtevän yksikön design-puolta, eli miten sinne sitten sommitellaan kaikki tarvittava mukaan. Ja suunnittelen kanssa jotain semmoisia komponentteja, mitä ei ole valmiina, kuten esimerkiksi vesisäiliö, mistä tämä meidän sieni sitten saa siellä sitä voimaa ja vettä. Niin sitä mä oon tässä nyt askarrellut kumihanskasta ja kokeillut liimalla sitten saada sitä pitäväksi ja muuta tällaista. No tuo on aika pieni putki, mikä tuonne avaruuteen lähtee. Miten sä meinaat kaiken saada sinne mahtumaan? No, siinä tarvitaan erittäin hyvää sommittelua, että se kaikki mahtuu sinne, että kaikki tila käytetään hyväksi, mitä meillä vaan on. Että meille jää semmoisia pieniä koloja sinne kaikkien komponenttien aina väleihin ja sinne yritetään sitten saada esimerkiksi tämä vesisäiliö mahtumaan ja muuta, että kaikki tulisi hyötykäyttöön. Eli tämä on tämmöinen, onko tämä noin 10 senttiä pitkä tämä putki ja kuinka leveä tämä sitten on? Joo, pituus on noin 10 senttiä ja siinä on leveyttä suurin piirtein semmoinen 4 senttiä sitten. Näin, että kyllä todella pienestä tilasta kyse. Ja tänne laitetaan sitten kasvamaan semmoinen sieni. Ilmeisestikin nyt minä käännyn tänne tiederyhmän puoleen. Mitä sinne nyt sitten laitetaan kasvamaan? Riikka, mitäs tänne pistetään tuonne putkilaan sisään? No sinne laitetaan toi sieni ja sitten sitä kasvualustaa. Tai sinne laitetaan niinku sitä jotain itiöitä, jotain itiölioosta, ettei laita niinku valmista sientä. Ja missä vaiheessa teidän tutkimukset nyt on? Mitä te olette tässä harjoitellut tai koittanut saada kasvamaan? No tää joku Poluporus brumalis, sitä sieni, ja niin me ollaan koitettu kasvatella sitä ja, niin kuin eri lämpötiloissa just, ja erilaisissa astioissa ja erilaisilla kasvualustoilla. Niin siellä taitaa tulla aika kuuma sitten siellä avaruudessa. Miten lämpimässä tuo sienen pitäisi sitten siellä pystyä kasvamaan? Se oli kai joku 27 astetta tai jotain. Joo, no sitten mennään tänne tekniikkapuolelle. Tässä on Tom Himanen, toinen mentori. Kerros Tom, mikä on sun tehtävä tässä kokonaisuudessa?
No mä vastaan lähinnä tästä teknisestä coachaamisesta, eli lähinnä kaikki mikä liittyy tekniikkapuoleen, niin sitten tietysti oppilaat tekee nämä hommat, mutta mä sitten olen sellaisen vähän niin kuin futisvalmentajana siinä hommassa. Kerron, että miten niitä hommia kannattaa tehdä. Ja siinä sun vieressä istuukin nyt Pekka, joka on oliko näin, että projektipäällikkö tässä kokonaisuudessa? Joo. No mitä sä oot nyt tässä värkkäillyt? No me yritetään nyt saada tällä hetkellä tätä nettisivua sillä toimimaan kunnolla, kun se ei oikein nyt toimi. No mennäänpä sitten tänne toiselle jatkamaan tänne tekniikkaryhmää. Mikäs sun nimi on ja mitäs oot tässä touhaillut? Nimeni on Tiitus. Tässä katsotaan, että miten tämä toimii, tämä Microlab-yksikkö. Tämä kuulostaa aika vaikealta ja näyttääkin vaikealta. Tuossa on siis kiinni tämmöisellä USB-kaapilla tuohon tietokoneeseen ja tämä on oikein, ilmeisesti nämä mentorit ovat tätä koonneet ja laittaneet pystyyn. Kerrotko vielä Tiitus, että siis miten nyt sitten koodataan tai mitä sinne koodataan? No siis sinne koodataan se ohjelma, mikä on siellä käynnissä sen avaruudessa olon aikana, mikä kontrolloi esimerkiksi kastelua, ottaa kuvia ja tällaista. Kuulostaa erittäin mielenkiintoiselta. Täällä siis Espoon kristillisen koulun oppilaat jatkavat tutkimuksia ja Hannaniemelä, kerrotko vielä, että missä kohtaa sitten avaruudessa tämä teidän tutkimusyksikkönne on havaittavissa? Ei varmaan välttämättä ihan varsinkaan paljalla silmällä missään. Keväällä tuossa joskus toukokuussa, niin jos sellaisella tabletilla tai jollain katselee taivaalle, niin saattaa löytää kyllä sitten sen, että missä kohtaan se menee. Mutta ei siitä oikeastaan ihan mitään näe. Me saadaan sieltä sitten 3 kertaa viikossa valokuvia. Toivottavasti kamerat toimii ja kaikki, että sitten kun se yksikkö palaa takaisin, varmaankin kesäkuun puolella, niin sitten me nähdään, että onko sieni oikeasti kasvanut vai ei. Meidän tavoitteena on nyt saada sienirihmaa aikaiseksi. Me ei ehkä kerätä saamaan varsinaista lakkia, mutta sekin jää nähtäväksi. Eli teitä voidaan seurata myös sitten siellä netin maailmassa, eikö näin? No näin on tarkoitus. Oppilaat tuossa värkkää viimeisiä piirtoja hankkeen kotisivuille. Ja se olisi www.ekk-iss.fi. Ja siinä nyt sitten tulee ainakin tietoa, miten me edetään, jos siis tekniikka toimii. Näihin kuviin ja tunnelmiin me jäämme tänne Espoon kristilliselle koululle. Kuvaa nyt täältä ei valitettavasti pääse välittämään, mutta on kyllä hienon näköistä. Kiitos Hannaniemelä ja kiitos Espoon kristillisen koulun oppilaat. Kiitos.